basso. Radio. Here it is, the original Mad Venture crew them presenting Truths and Rights on Basso Radio. Truths and Rights tekee comebackin bassolle. Totuuksien ja oikeuksien vankkumaton äänitorvi on jälleen ihmiskunnan ikuisten teemojen kimpussa. Tällä kertaa luupin alla hinsataan 7 kuoleman syntiä. Luvassa on siis seksiä, huumeita, väkivaltaa ja psykedeliaa. Teemoihin penetroidutaan ryhmysauvan mittaisilla suonikkailla meisseleillä ja pumpataan ne tiedon ja harhan ydinmehut kansalaisten ahnaisiin kurkkuihin. Tulitukea antavat spesialistivieraat ja väkevääkin väkevämpi soundi. Truths and Rights, you know that. Tunna ja Riku, bassolla joka perjantai 14. marraskuuta alkaen. Truths and Rightsissa mukana Raymond.fi.